Sieltä sulla on perhonen siellä, haet nyt kädessä, yläkroppaan kontrolli. Overhook ja underhook ja... Vähän etäisyyttä lähdet ohittaa, älä mistä kaveri kiinni. Se ylhäällä vaan. Kato jalkalukkopaikkaa. Ota huuki kiinni. Overhooki tiukalle, underhooki tiukalle. Ja nyt istumaan sieltä ylös. Perhonen tulos takaisin. Nyt lähde sweeppaa sieltä. Molemmat kädet lähde vaihtaa jalka ulos. Perhonen ulos sieltä. Turo, perhonen on pakko saada ulos. Ei voi jäädä muuten siihen kohtaan. Ei voi jäädä siihen muuten, ellei perhonen tuu ulos. Saivat mid-hookin kiinni. Jes, hyvä. Nyt on hyvä. Molemmat kädet väliin. Molemmat kädet siihen kaverin rintakäälle. Yes. Tiuka paketti vaan, ei mitään kiirettä. Alas sieltä ja vaan se jalkaa tiukasti. Yes. Lähde vaihtaa jossain vaiheessa kättä toiselle puolelle. Yläkautta, paina sen sinne vaan kunnolla. Paketti kasassa vaan, ei mitään kiirettä tuolla. Alas kunnolla, koko ajan kontrolli siellä kiinni siellä jalassa tuolla. Hyvä, hae se kiinni, hae syvälle se triangeli. Hae, kiinni vaan, triangeli syvälle. Lähde katsomaan käsilukkoa sieltä. Hae käsilukkoa, lähde vetää. Yes.